Yo, se on MC Latte ja Mage. Vittu mä inhoon fobbii. Ne on vittu konnia, kaikki vittu rotat. Tästä lähtee aitoa settiin, fobat saa pleksiin. Ne voi tulla meitsiin etiin. Syödään paneja tai vittu nameja. Sen jälkeen mennään siva hakee massi. Annetaan rassi, otetaan baksit, poltetaan hatsit. Älytetään kunnolla. Sen jälkeen lähdetään poistaa sieni. Lähdetään kiesi, poltetaan puikko. Mennään Stacelle moralla huikko. Vedetään viinaa tai viivaa, se käy päähän. Jäbät lentää jäähän, saattelari päähäs. Vittu vasikat, te kaikki tuutte kuolee. Matto nuolee, ihan vittu huoleel. Voi vittu fobat hei, tulli tänne vittu, meitsi bostaa. Jou, no pelkkää vittu roskaa! Hei pojat, rauhoittukaas nyt. Vittu kato kun rauhoitutaan. Saat vaan morraist lähe. Hei, nyt loppu tommonen puhe. Virkavallalle ei puhuta noin. Mä puhun kelle mä haluun noin. Jou. Otetaan sun auto, saat luotiin siihen mihin sun koko perhes kuoli. Katkaise suoli, on tää vittu muoti, ei oo huoli. Kun irhataan huori, tullaan sun ove sisään. Siin vaiheessa ei auta enää isä, se on klisee. Kun ei kanssa pelaaminen, saat mora nosta pässyyteen. Se on henki pois, kun suuri osa vassikois tippuu monttuu. Se on moro, nyt tää on homma loppuu, klik clack bow. Hei pojat, tää on viimeinen varoitus. Haha, sun varoitukset ei vittu kiinnosta. No voi vittu, mä hälytän lisää partioit paikalle. Yritäpä onnea, siinä vaiheessa kaikki kuolee.